käyntiin tällä hetkellä. Ei vielä mitään ratkaisevaa. Edelleen taas Max Novak on tuossa tiukasti. Tätä kardiin ja huualla on. Novak ottaa taas tuon kärkipaikan tuossa. Ehkä välttämättä ole ihan, kun mennään taas Kirinaan. Ja jos katsotaan aikaisempia tuloksia, niin Vaasaloppet esimerkiksi tuli ihan loppuporukassa, vetivät ihan samalla tavalla. Eklöfin kanssa olivat aika lailla hollilla. Odotinkin heidän jo tekemään jonkinlaista karkumatkaa yhdessä, mutta eivät siihen pystyneet. Ja sitten kumpikin putosivat sitten noin sijoille, oliko 14-15 siinä Vaasaloppetissa. Ja varmasti Novakin tietää tuon, että hän ei ehkä kuitenkaan tässä porukassa ole se ennakkosuosikki, kun puhutaan sitten. Loppukiristää. Tässä näette viimeisiä kurveja. Kilometri vajaa on matkaa. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä kuitenkin näin iso porukka tulee maaliin. Ja tästä puhuimmekin aikaisemmin, että kovin harvinaista Pirkkepännissä nähdä tällaista pääjoukkoa tulevan maaliin. Siinä selvästi Ragnen porukka nyt muodostaa tällaista vähän niin kuin keihään kärkeä tuohon. Niitä blokkia tekevät siinä ja tietysti rakentavat siinä tietysti itselleen, mutta myös varmasti tälle keltaliiville paikkaa jälleen kerran. Siinä Juan Ho edessä ja Nikon perässä. Tässä tullaan vielä tuohon muutama tiukka mutka siinä. Toivotan, että ei mitään haavereita tule, kun on kuitenkin näin monta hiihtää. Emil Persson aika kaukana tuolla numerolla 1, joka olisi odotettava, että hän olisi lähempänä. Kyllä selkeästi Ragnar yrittää nyt pelata tätä peliä omaan pussiin. Siellä on kuitenkin Nyengetkin mukana. Max Novakin varsin korkealla tällä hetkellä. On nyt paremmin sijoittuneena kuin Vaasaloppetiin tullessa. Kuka näistä hiihtäjistä on nopein? Tietysti varmasti veikkauksessa tämä kaveri, joka tulee kurviin ensimmäisenä, on yksi niistä vahvimmista, jonka loppukirikyky kyllä tiedetään. Anders Nygård ei halua olla missään nimessä pussissa, haluaa ottaa tuon ensimmäisen paikan, tietää ja luottaa omiin kirikykyihinsä, katsoo hieman taakseen, luottaa myös, että tiimikaverit tekevät jonkinlaista blokkia sinne taakse. 300 metriä kohta tullaan tälle viimeiselle pätkälle ja nähdään tuo Nygårdin varmasti valtava kirihan ottaa vielä tämän viimeisen kurvin aika rauhallisesti. Myös Max Novak on siinä valmiina erittäin hyvillä asemilla tällä kertaa. Onko Novak nyt palkintopallilla? Nyt alkaa tuo viimeinen kiri matkaa, ei ole kuin muutamasta metriä jälleen kerran. Katsokaa, Max Novak on tällä kertaa varsin vahva. Puhun juuri, että hän ei välttämättä ole tämän porukan kovempia kirimiehiä, mutta antaa kuitenkin ihan kohtuu vastuksen tälle miehelle, joka on kuitenkin jälleen kerran kolmas kerta peräkkäin Vismaski Classicsissa. Andreas Nygård, Max Novak, Emil Persson pääsi kuitenkin nousemaan sieltä. Oli vähän liian kaukana. Nyegen neljäs, Eklöf jälleen kerran hyvin Ramudenin tiimi viidentenä siinä. Loistava kilpailu. Musgrave Nöcklerkin löytyy. Eddie Eström, hieno hiihto häneltä. Christian Jespersen jälleen tässä vähän putosi loppua kohti. Hovlandilla oli hieman vaikeuksia, mutta pysyy kuitenkin pääjoukossa 18.